Tässä on kyllä niin hiljasta, että voisi tehdä niinku oikein intron siitä. Mä nyt olin sitä mieltä, että niitä ei tarvitse näihin videoihin tehdä, mutta kuitenkin. Ai, Remo täällä vai? Aika kovia äijä, rouhia. Niin. Meillä on kiekkoa siinä tää puolustaja. Niin, se on se paras näistä kaikista. Ei oo. Jumalauta, huomenna kaveri tulos pelaa tän vähän NRiin. Oi saatana, nyt vähän jännittää, kun mä hävisin viimeksi kaksi peliä, niin... saatana. Täytyy me pelaa... Ei mut kato, mä en osaa pelata alaspäin yhtään. Se alaspäin pelaaminen olisi hauskaa. Juu, tosi hauskaa. Lestalla on paskat mielipiteet muuta. Perustele. Lestoilla on aina hauskaa. Niin, kun mä oon pelannut aika paljon sitä. Sillä alaspäin. No, kai nyt. Me Suomen SM-kisoihin sitten vaan. Ikenen kanssa pelaa. Saadaan paska pelaamaan. Eikös pitää varmaan tuuletta joka maaliin siellä. Häh, mitä? Kavereiden jää, lopeta se valehtelus. No. Remo, missä sä rehaat? Hei, mut sentään sekin on niinku joku ennätys. Huonoin. Sä kyllä tollakin kinesiin voi kyllä, päästä. Se on kyllä huonoin vittu EASH-pelaaja melkein mitä on nähnyt. Turpa killäski. Se on paska pelaa. Mä kaastelin, jää! En menetä kiinni. Onks mul töitä? Ei. Ai. Oi siellä oli. Syöttö. Pientä maskii tein siellä. Sieltä tuli ilman taas. Ei. Sä oot läski. Se on paska pelaa. Ja sit vittu vaara, sä oot lestadiolainen ja juntti. Onks toi lämmäri? Minkä ne teki, Remo? Ne teki lämmäri syöttö maali. Sun pohkeen kautta. Ei välttämättä onnistu, mut koitetaan. Ei todellakaan. Lesta, nyt on 52 sekuntia hyökkää, sulla on aikaa 2 maalia. Noin. Noi. Tuli ku pyynnöstä toi peli katko. Vittu. Häh, mä testaan tämän, mitä pitää. Paskamaalilta. Itse pari kertaa meillä on tuolla toisen seuran puolella hyväksyttykin näitä. Sinne vaan maalle ne hyviä asioita. Emo oli äsken vähän kuin Marko. Se oli kivi. Kuin pitkä striiki teillä Mati kanssa? Parikymmentä. 40. Mistä helvetistä se Matti mukaan teille laittaa jotain? Saappaista. Saappaista, okei. Mutta toi muna pois housuissa, pistetään siitä kuva. Ei, eilen olin ottaa semmosen aika hyvän semmosen niinku snapin, kun olin tuolla S-Marketissa, käveli siitä, niin siellä istui kaksi semmoista juoppaa, toisella oli kunnon saappaat jalassa. Millä sä otit se kuva? Otitko se tuolla volyymi miinus näppäimellä vai? Juu. Mäkin otan sillä salakuvat kyllä. Moni ammattimainen nykyään siinä ei tärähtele. Se Remol vaan niinku mankki tai PV. Koska tietääkseni muissa mun pois ottaa rakkaa. Se on takalippa nimeltään. No joo, niinpä. Pitäis hakata. Sä oot homo ja köyhä. Kummalle sä puhut? Kumpaakaan. Molemmille. Kato tästä poke. Noin. Oi vittu. Oli kyllä vitun köyhä yritys. Niin olikin. Mä en ymmärrä, miksi mä tein noin. No niin. On sun tää Remolle siitä, ei kun sanoo siis. Sano. Mä yritin Remolle tää pelikä ja haluan, että se Remo saa kiekko. Juu. Mä kyllä paskaa tuuri on. Jeesus. Oi. No niin, kato, mä arvasin, että Santeri innostuu, kun sit alkaa huutelee Jeesusta. Letku Gunnar Virtanen, mistä toi tulee? Salkkareista. Ei tässä jaksa edes selittää enää näitä. Sada mitä vittua? Insta. Tää oli sada. Siis meidän ei oo Squallstora. Vittu sada on kyllä, siis mä en ymmärrä, että se vaan pelaa niin paljon, se on oikeesti vitun paska. Tuli niinku suoraan sydämen. Okei, nyt pistä melkein varmaan. Turpa kiinni, Remo. Edistystä! Me hävitään tää, voi vittu, mä saadaan tästä, kun me hävitään. Ei saatan, aina täällä tapahtuu. No, ei me hävitä vittu oikeesti tänne. Ei saatana hävitä. Kuinni, mitä tapahtuu? Saas kolme. On niin. Paljon täällä striikki pallinkoa. 4. Mulla on 80.
Mulla on 21. Mulla on Niko ja Sansun kanssa 34 molemmin, se kyllä hölli, jos pääsee 100 asti molemmilla. Santeri 91, Perttula 120. Ja rumpu näyttää osaamista. Vittu. Vittu kun mä oon... Ei saatana vitutte. Mä... mulla on töitä varmaan. Hei, vittu kun nyt tää alkoi vetää kääntöaloitus, kun eikaks tää hävisi jotain 20 aloitusputkeen, sit se... Meitsi alustit on hieno maali. Mennään vielä. Kyllä. Kiva kun pakotetaan. Remulla vähiten kiekonmenetyksiä. Kyllä, näin on. 2 kappaletta, kaikilla muilla vähintään 7. Joo, mut hei, Remo arvaa mitä, kun kiekonmenetyksiin ei lasketa niitä hasardeja. Syöttöjä. Ei mulla ollu mitään hasardeja. Ei oo todisteita. Ei. Leikkaa pois. Remo syöttö joka kerta mulle. Mä sen videon leikkaan. Saan itselleni näyttää hyvältä siinä. Sada oli kyllä paskempi. Pistä sada niinku kaikki ne, missä se oli paska. Niin silti oli 3. tähti. Eikä sillä ole rumpua. Niin. Pau. Paljon sä saat per video? Mä ajattelin, että sä saisit paljon vähemmän. Sen takia sun kannattaa alkaa tekemään vitusti niitä gameplayta, draftia ja tämmösiä videoita, niinku vittu saat rahaa. Sulla on joskus varaa ostaa, jos olis 30 sinne se autokortti. Hei Remo, jos sulla on varaa autokortti, niin kerros Vespösen tekniset kaikki tiedot. No niin. Hieno nimi jengillä ainakin. Ripuli ja pillussa. Mitä mä sanoisin, kun sit semmos varmaan 800-1000 repäisis helposti. Itse asiassa aika hyvin Faija sanoi just sama. Ripulia pillussa. Jee. Miksi me keksitty näin hyvää nimeä? Älä saa kyllä. Sentteri. Voi lähtikö se jo? Juu. No niin. Yhdellä meni jo hermot. Liikeen. Kiekko maailma on hyvä. Lesta. Aani puhutaan. No oikein okay, mä en osaa tehdä sitä. Mä yritin, mutta en mä oon osannut. Toi oli fart. Uittaakseen. Oho. Liian klits. Mitä vittua? Joo no, käydään sit pelaamaan suus. Uutta suone. Syöttöprosentti meillä 100. Itse asiassa mullakin. Vitsi sentään. Lesto. Mikä vittu tuo on? Ei lähetä. OG Gamers. Niin mitä Santeri sanoit, kun oli niin tärkeetä? Santeri meni tunteeseen. Se mutes kaikki ja viiltelee. Prestige 1 jälkeen niinkun kehittymään nopeasti alussa. Vai joo, onko pystyy. Joo. Elikkä tää on vähän niinku kodi. Oho! Nää on ihan hyviä. Ainakin mä luulen näin. En oo nähnyt näitä hetkeä. No homoja. Hyvä, Nilo. Pelirakentaja, mä oon jotenkin huippupelirakentaja, pääsee ajan niin paska. Se hyökkäävä pakki, ai että. Täytyy hävit muutama aloitus tolle, että mä opin kattoo, että miten... Voi jumala. Se alo. Hyvin alko. Muistakaa, että Jokela on Stemkosin puhelinnumero. Ja monen muuankin. Joo. Maali. Rumpuan haukkuu sadan, se kuulostaa siltä, kun palli on Perttula tapan sut mun nyrkeen. Älä taklaa mua, mut jumalauta, kun... Mitä vittua? Se rumpua. Eikö se tulossa joskus? No kun mä en näe milloin mä pääsen. En mäkään. Jeesus. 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 Vittu. Remo. Ei jumalauta. Oi. Hän on vähän piiskaa. Reino. Hyvä rumpu. Roisettaa. Hyvä on. No ei. Onks mun hätty? Hätty. Niiltä lähti oikealla, että proovan mä enää jaksanut. Niin. Tee maali. Ei jumalaa. Ei. Se on ollut kiinni. Toi Lesto luulee olevas niinku hyvä. Sit se voi jumalaa, et vitu. No sehän on sattunut mut kiinni siinä. Se on paska, sä oot tehnyt maalin siitä. Ei vittu, kun mä yritin suoraan rummun. Vittu, kun ton Lestan piti saada se maa elävänä. Niin se rumpu on niin Lesta, että se kestää erikoista kutusta. Jaa. Näin. Selvä. Pillusu oli liikaa. Näitten pitää olla kovia. Mä tiiin Santeri sua enemmän tehoja. Haista vittu. Joo, mutta mä tarvon lähteä nytten.
Jees, moro. Unaa.